Tämä on Bosch PMF 350 CES Multicutter, monikäyttöinen ja tehokas yleistyökalu. Tämän koneen kolmeen ominaisuuteen tulee kiinnittää erityistä huomiota. PMF 350 soveltuu moniin erilaisiin tehtäviin, myös raskaisiin. Siksi Multicutterissa käytetään erilaisille materiaaleille soveltuvaa innovatiivista Bosch Starlock ja Starlock Plus -tarvikejärjestelmää. Starlock Plus mahdollistaa isompien ja raskaampien varusteiden käyttämisen haastavammissa projekteissa. Siinä on tehokas 350 wattin Bosch Constant Electronic -moottori, joten se soveltuu erinomaisesti raskaisiin tehtäviin. Bosch Multicutterin AutoClick-järjestelmä auttaa vaihtamaan tarvikkeet muutamassa sekunnissa. Kevyesti painettaessa kaksi metallista leukaa avautuu ja terä kiinnittyy työkaluun. Siinä se. PMF 350 on varustettu 180 asteen LED-valonauhalla. Kun työskennellään hämärässä paikassa, esimerkiksi seinän vieressä, valonauha valaisee työskentelyalueen. Monikäyttöinen Bosch PMF 350 CES Multicutter selviytyy työstä tehokkaasti ja kätevästi.